Jaha, terve. Nyt tehdään muutama videointi- ja kuvaustesti näillä kameroilla. Nyt kuvaa tää mun vanha kamera, eli ei tää nytkään mikään hirveen vanha, mutta kuitenkin tää Panasonic Lumix DMC FZ tonninen. Ja tässä on polttoväli 25-400 milliä, eli kiinteä objektiivi, mutta se on tämmönen zoomilinssi. Ja nyt se on siellä laajakuvaisimmassa päässä, eli 25 milliä siellä päässä. Eli vedetty niin laajaksi kuin pystyy. Ja tällähän mä yleensä kuvaan tässä, kun tässä istuskelen, niin tällä juurikin. Asetukset on automaatilla. Laitetaan kaikille automaatille. Kun vaihdetaan tää kamera, tää Canon, niin EOS RP siihen, niin vaihdetaan automaatille myös silloin. Mä testasin tuossa tällä striimiäkin ja useamman striimin pätkän, varmaan semmoista 4 testistriimiä, niin yksi lähti vahingossa julkisena. Ne oli muuten mulla yksityisinä, mä en halunnut näyttää niitä vielä. Lähti julkisena, kerkesi mennä ehkä muutaman sekunnin kohoksi, että nyt se menee julkisena, pistin poikki. Ei siinä mitään, ei siinä semmoista ollut, etteikö olisi voinut näyttää julkisena tuolla. Se on missä mä muutenkin striimannut tuossa työhuoneessa, niin olisi voinut näyttää, mutta en halunnut vielä näyttää, niin jos joku hoksasi, että olisi ollut striimi siellä, niin ja miksi se sitten näkynytkään, niin johtui siitä, että se ei ollut tarkoitus julkiseksi laittaa, vaan se vahingossa lähti julkisena ja pistin sitten heti poikki. Mutta striimaillaan tuolla tuossa testiä, niin olisiko vaikka perjantaina, joskus viiemmaissa, tulevana perjantaina, yli huomenna viiemmaissa, voisi live-striimin vetää sitä kokeeksi tällä uudella kameralla ja näillä uudella striimilaitteilla. Katsellaan sitten. Tällaista kuvaa siis tällä Panasonic Lumixilla. Vaihdetaan tähän nyt tämä Canonin EOS RP ja tämä Canonin 35 linssi 1.8 aukolla. Katsotaan miltä se näyttää. No niin, nyt on sitten tämä Canonin EOS RP ja se 35 f/1.8 aukkonen linssi. Nyt on ensimmäistä kertaa ulkoinen mikkikin tähän kytketty. Ei ole säädetty sitäkään mitenkään. Asetukset on automaatilla, tasan automaatilla. Kaikki videoasetukset, mikkiasetukset. Tässähän mä tässä Panasonicissa mikkiäkin on säätänyt sillä vähän manuaalisesti. Saan nyt nähdä, miten se tuo mikki ottaa. Ei näytössäkään näyttää mikin voimakkuus, sitä mittaria. Ehkä se jostain saa lykättyä, kuinka voimakkaasti se ottaa äänet. Katsellaan ja kuunnellaan. Kamera on tasan samalla paikalla. Jalusta ei liikuttanut niin kuin milliäkään. Tuosta se on samalla paikalla. Että miten tämä kuvakulma sitten tässä vähän eroaa. Niin parturissakin on tullut käytyä edellisen videon jälkeen, jos joku ei sitä jo huomannut. Hiukset lyhentynyt. No, sitten olisi vielä tämä yksi linssi. Canonin 24-105, eli otetaan silläkin tuolla laajakuva päällä, laajakuva-asennossa. Eli niin paljon kuin saataisiin tältä etäisyltä ruutuun. Tässä on etäistynyt tuohon kameran linssin sellainen reilu metri, ehkä vähän vajaa 1,5 metriä. Joo, yli metri kuitenkin. Niin tämmönen kuvakulma. No vaihdetaanpas toi. Toinen Canonin linssi, 24-105 milliä. No niin, nyt on tuo 24-105 millinen. Polttoväliltään tuo Canonin linssi tässä näkyy paljon enemmän nyt. Verrattuna tuohon äskeisen totta kai. Tämä on tässä laajassa päässä laajempi tämä kuvakulma. Automaatilla edelleen asetukset. Tarkennuskin on automaatilla. Se on tässä nyt tarkennus semmoisella, että se silmä näkee. Tarkentaa silmää. Eli pitäisi olla tarkka tuolla. Joo, se ruudussa näkyy tuo tarkennus 4, niin silmän kohdalla. Välillä silmästä toiseen.
Totta kai kaikista paras on semmoinen, että jos tällä lailla tekee yhdessä kohti, niin tarkennus on manuaalinen ja se käsin väännetään siihen kohtaan juuri, että se ei yhtään hae sitä siinä videon aikana, koska se automaatilla niin se vähän voi sitä tarkennusta pumppailla ja sen huomaa sitten videossa. Katsotaan, ei se nyt hirveästi pitäisi pumppailla. Tässä kun yhdessä kohti ollaan, se silmään tarkentaa. Sama oli tällä linssillä, se samanlainen tarkennus oli päällä, silmään tarkentaa. No niin, tässä oli nämä kolme linssiä. Näin otetaan nyt, käydään tällä ulkoisella kuvaamassa. Ei valitettavasti ole hirveän aurinkoinen keli. Aamulla oli mahtava keli, mutta nyt on aurinko pilvessä. Mutta tuota, niin, käydään siellä ja otetaan sellainen niin kamerakouraa ja lähikuvaa. Nyt ollaan täällä ulkoisella Panasonicilla kuvaamassa. Vesi tippasee siellä ja tuuleskelee vähän. Toivottavasti ei mikki ota hirveästi. Voisikin kääntyä näin päin, nyt on parempi tuolta aurinko paistaa tänne päin. Niin. Ei ole vasten aurinko, parempi valaistus. Tämä kamerahan on, ei ole full frame, vaan tämmöinen kroppikennollinen kamera, niin se vähän kroppaa tuota kuvaa pienemmäksi kuin mitä se oikeasti olisi. Tämmöistä kuvaa tulee täällä. Vaihdetaanpa siihen RP:hen ja 35 milliseen. No niin, nyt on EOS RP 35 mm linssi. Tuulisinko ylty. Tällaista kuvaa tulee täällä. Mä katson tonne ruutuun tässä koko ajan. Ja tosiaan mikki on vähän, miten on säädöt. En ole sitä niin kuin säätänyt. Laitetaan siihen kohinan poistoa sitten ohjelmallisestikin ja vähän verrataan sitten, että miltä se kuulostaa, jos ei yhtään säädä. Ilman kohinan poistoa ja sitten kun laitetaan kohinan poisto myös päälle tuolla Premieressä. Mulla on siinä semmoinen plugari, plug-in, millä tosi hyvin saa kohinaa pois. Ja se on tosi hyvä. Tämmöistä kuvaa. Nyt vaihdetaan siihen viimeiseen 24-105 milliseen. No niin, nyt on Canonin EOS RP ja 24-105 milliä siellä 24 päässä, laajakuva päässä tämä. Pyöräytetäänkö vähän tuosta. Noin. Ja tuota, automaattiasetukset. Tietysti kaikki ammattilaiset vannoo sen nimen, että käytetään manuaaliasetuksia tilanteen mukaan. Se on ihan oikein. Mutta taas monet, kun ei niistä ymmärrä juuri mitään, välttämättä, toki voi ymmärtääkin, mutta ei välttämättä ymmärrä mitään, niin automaatti on hyvä siinä mielessä, näkee minkälaista kuvaa tulee, jos ei mitään säätöjä tee. Otetaan sitten vielä jokunen valokuva, still-kuva. Täällä taas isuskellaan. Nyt kuvaa Canonin EOS RP 35. 35 mm linssi. Pieni ero. Nimittäin vaan yhtä asetusta. Kävin tuossa katselemaan niitä videoita ja tarkkaa videota niillä tulee myös tällä Lumixilla. Täällä tulee hyvää videota. Tämä on hyvä kamera.
yksinkertaisesti. Se tulee hyvää videota. Mutta tällä on paha tapa automaattiasetuksilla kylläkin vähän ylivalottaa asioita. Se näkyy erittäin hyvin muun muassa siinä kuvassa, valokuvassa, jonka otin tuolla ulkona. Se ylivalottaa aika herkästi. Tämä Canon ei niinkään näillä linssillä, niin tulee luonnollisemmat valokuvat. Mutta jos kaikki asetukset automaatilla tässä ja ei ole muutakaan asetuksia muuttanut, niin värit on aika, noissa videoissa, niin värit aika kylläiset, voimakkaat, niin kuin ehkä huomaatte. Tässä on paljon neutraalimmat, ehkä semmoiset luonnollisemmat. Mutta nyt tämä pätkä on kuvattu, mä vaihdan sieltä sitä kuva-asetusta, sitä värimaailmaa, mikähän se nyt on nimeltään virallisesti, neutraaliksi, kun sekin oli automaatilla alun perin. Nyt se on neutraali, niin nyt pitäisi tulla vähän neutraalimmat värit, ja ehkä tästä on sitten, jos haluaa värejä paljon niin siinä jälkituotannossa eli editoidessa muokata, niin tästä neutraaliasetuksesta olisi helpompi lähteä liikkeelle. Mikki on edelleen samat asetukset. Se tuntuu tuolla ulkona ottaen aina melko voimakkaan äänen siinä alkuun, mutta sitten kun rupesi puhumaan, niin se niin jotenkin sen tajus, että nyt siinä höpistää, niin se vähän rauhoittuu. Sitä täytyy varmaan tuossa säädellä vielä. Mutta yksi juttuhan tässä, erityisesti tässä linssissä on aika huikea, ja se on tuo, se, että kuinka pienelle alueelle se tarkentaa oikeasti, ja sitten miten sumenee sen edessä olevat, sen takana olevat asiat. Testataan vielä sitä tässä, otan tuon kameran tuosta kouraan. No niin, tällä nyt kuvataan lähikuvaa naamasta. Se on tarkentuneena. Toivottavasti tuohon. Toki pitäisi nyt saada näyttöön, että se näyttää sen, niin kuin sen tarkennusvilinän, mikä se semmoinen, sekin en muista virallista nimeä, mutta näyttää sen. Tuossa takana on mun kolmijalka, yksi kolmijalka. Se on siellä sumeampana. Tarkennetaan siihen. On vaikea sanoa tästä, onko se nyt, mutta nyt se on aika tarkka. Kasvot meni sumeammaksi. Tarkennetaan kasvoihin. Noin. Kolmijalka menee sumeammaksi. Kolmijalka on puoli metriä mun takana, jos sitäkään. Eli tästä tarkennusalue on kyllä siistin lyhyt. Saa niin kuin sumennettua. Se on tietysti tilannekohtaista, että onko se hyvä, että se on noin lyhyt, että niin äkkiä tuollaisessa vähänkään takempana, niin kaikki on sumeena. Sumeena sitten. Joskus voisi olla laajempi tarkennus, etäisyys hyvä. Mutta kyllä tämä vähän vielä opettelua vaatii nämä systeemit tässä. Tsekataan tuosta vielä vähän pöydälle laita ja tarkentelen siinä vähän eri kohteisiin. Tässä tämä tarkennus on semmoinen manuaalitarkennus, kun tuohon ruutuun tökkää sen tarkennuskohan, mihin haluaa tarkentaa, niin se hitaasti tekee tällä linssillä sen tarkennuksen, ja tässä on tarkennusmoottori on sinänsä suht äänekäs tässä RP:ssä, mutta kun se tekee sen niin hitaasti, niin se pysyy suht hiljaisena. Eli kokeillaanpa tuossa vielä tarkennella. Näin. Nyt on taas automaattitarkennus päällä, silmään tarkentaa, tuolla näkyy. Silmän ympärillä neljä tarkentaa silmää. Nyt meni koko pään ympärille tuo neljä tuolla ruudussa. Joo, vielä tarvii opetella näitä mikin säätöjä ainakin tässä ja kaikkea muutakin, mutta kyllähän tässä tarkkuus on aika huikeeta. Niissä kuvissakin, sen valokuvissakin se huomaa, että se on tarkkaa, vaikka sitä rullailee, zoomailee vähän lähemmäs sitä kuvaa, tarkempaa kuin tuossa Lumixissa, vaikka tuo Lumixikin on kyllä todella hyvä kamera.
peruskamera. Jos ei halua kikkailla tällaisten objektiivien kanssa, niin tuo on hyvä. Varsinkin jos opettelee sitten vähän manuaalisäätöjä, että pääsee sitä ylivalottumisesta eroon, mikä meikänkin videolla kyllä näkyy, kun monesti automaatilla tulee vaan kuvattu. Mutta näillä mennään. Hieno homma. Katsellaan, jos perjantaina tulisi sitä live-striimiä viimmaissa iltapäivällä. Tällä testiä. Kuinka hyvä on kuvanlaatu. Palaillaan. Moro.